Medipekt. Lohkaisee sitkeää yskää. Oli se hyvä, että mä otin eläkevakuutuksen ajoissa. Nyt mä saan mukavan eläkkeen ihan kohtuullisella kuukausisäästöllä. No, onks masu täynnä? Sijoita sinäkin parempaan eläkkeeseen Meritapankissa. Hyvän tekijä on tullut. HK Linobene makkarat ja lihapullat nyt kaupoissa. Olen aina pitänyt itsestäni hyvää huolta. Ennen söin useita vitamiineja ja hivenaineita. Tärkeätä kalkkia, A-ta, B-tä, C-tä, D-tä, K-ta, magnesiumia. Nyt käytän päivittäin vain Leidivitaa. Siinä on juuri ne, mitä tarvitsen. Oma Leidivita myös raskaana oleville ja imettäville naisille. Sekä varttuneille Leidivita 50+. Eläkesijoittaminen voi avata mahdollisuuden myös Meritapankin kanta- tai avainasiakkuuteen. Kysy lisää Meritapankista. Loppujen lopuksi olen aika tyytyväinen hymyyni. Mutta ei minulla mitään sitä vastaan ole, että hampaani olisivat vähän valkoisemmat. Uusi Pepsodent White System sisältää perliittimineraaleja. Samoja aineita, joiden avulla hammaslääkärit saavat hampaasi näyttämään luonnollisen valkoisilta. Toimiiko se? Sävykortista huomaat tuloksen helposti. Uusi Pepsodent White System. Luonnollisesti Pepsodent. Leidivita. Kalkki monivitamiinivalmiste. Siinä on, mitä nainen tarvitsee. Kerrohan minulle, miten sinä saat pyykkisi näin valkoiseksi. Tiesitkö, että omo on ollut edelläkävijä jo 40 vuotta? Omossa ei ole liikaa vaahtoa. Ja matala vaahto antaa omon pesuliuoksen pestä täydellä tehollaan. Viime vuosikymmeninä Omo on tuonut jatkuvasti uutta. Jos sinulla on kysyttävää pyykinpesusta, soita meilaa tai Vappaa. Omollapa tietenkin. Koe meikkivoiteen uusi ulottuvuus. Raikkaan viileä kuin vesi. Luonnollista kosteutta. Nivea Pote. Uusi All Day Aqua. Ja tiedän näyttäväni hyvältä. Perheen jäsenistä huolehtiminen on usein vaativaa. Monet valitsevat koko perheen särkylääkkeeksi Panadolin. Se on riittävän tehokas, mutta samalla hellä. Panadol sopii myös silloin, jos jollain perheenjäsenelläsi on herkkä vatsa, koska se lievittää särkyä ärsyttämättä vatsan luonnollista suojaa ja on niin hellä, että voit nauttia sen jopa tyhjään vatsaan. Pidä aina särjen varalta Panadolia lääkekaapissasi. Panadol. Tehokas särkyyn, hellä vatsalle. Taivaalla tummana tuulet käy, minä vaan en taivu koskaan. Polar. Makua ja luonnetta. Monivitamiini, multivita. Meille meneville. Maxi Ice. 100% nastatonta pitoa pohjoismaisiin olosuhteisiin. Entä sinä? Onko sinulla renkaat vai Michelinit? Kipinää urallesi. Rekry.com. Riittävän tehokas särkyyn, mutta samalla hellä. Sopii myös astmaatikoille. Panadol. Tehokas särkyyn, hellä vatsalle. Nastoilla tai ilman. Maxi Icet ja Ivalot. Huippurenkaat Suomen talveen. Euromaster. Saakutti.
Tuo klottibiis lompsa! Annakko rosvo suosiolla? Vai väännätäks sust niskan lupi? Mikä mitä haluatte, mut älkää lyäkö! Katos perkulle. Se olikin tääl. Nyt takaset! Mitenkä pääsee vuorommi? En mä tiedä. Mä oon pispalast. Thank you.